Kauneushoitola Elisabetista äidille ja mummille. Hoitava, hemmotteleva lahjakortti. Kasvo, kaula, dekolette ja hoito 83 €. Jalkahoito hierontoineen 73 €. Voit tilata lahjakortin myös postitse kotiisi. Meiltä myös laadukkaat ihonhoitotuotteet vaativampaankin makuun. Olemme avoinna arkisin 10.30–18.30 ja lauantaisin 12.16 kauppakeskus Kapteenissa Oulun Salossa. Osallistu Facebook-arvontaan. Arvomme kaikkien tykänneiden kesken 3 40 € lahjakorttia. Arvonta suoritetaan äitienpäivän jälkeen 9.5. Onnea kaikille arvontaan!